Morjens! Mä oon Ossi Jääskeläinen Microbitin toimituksesta. Mulla on tässä pöydällä edessä nippu älypuhelimia ja epämääräisiä kemikaaleja ja muita tököttejä. Meillä oli tavoitteena ottaa selville, miten helppoa on päästä NS-murtautumaan älypuhelimeen sormenjälkilukijan kautta. Eli käytännössä me ollaan tässä viime viikot yritetty luoda riittävän hyvää keinosormea, mikä kelpaisi kaikkien älypuhelinten sormenjälkilukijoille. Nyt tuossa pari työpäivää sitten taidettiin löytää oikein toimiva resepti, koska ainakin kaikkiin näihin puhelimiin, mitä meillä tässä on, tämä kyseinen keinosormi toimii. Ensiksi tarvitsemme riittävän tarkan muotin sormesta, jonka aiomme kloonata. Sen jälkeen kun tämä on onnistunut, tarvitsemme sitten semmoista materiaalia siihen muottiin, jonka kun sen mötkäleen lyö tuohon sormenjälkilukijaan, niin sormenjälkilukijat tunnistavat, että se olisi sormi. Eli ei riitä, että on pelkästään sähköjohtoilu tai muuten sormea vastaavaa materiaalia, eikä myöskään riitä, että on tarkka muotti, vaan molempien näiden pitää osua kerralla kohdalleen. Pelkällä gelatiinilla todella moni puhelin luuli, että se on oikeasti sormi, mutta se ei ilmeisesti joltain ominaisuuksiltaan ollut kuitenkaan ihan sormea vastaava, tai sitten meidän muotti ei ollut riittävän hyvä, koska sillä nyt ei päässyt kuitenkaan yhtäkään puhelimeen sisälle, mutta kun gelatiiniin lisäsi grafiittijauhaa, niin se ratkesi sillä.